Okei, no nyt on taan tää yksi järjestettävä kenttä. Tässä. Täytyy vähän käyttää taiturimaisia taitoja. Pitää olla niiniä. Kyllä. Jos aikoo tämän kentän voittaa, silloin pitää olla kyllä niiniä. Otan sen sieltä. No, hyö, mä olisin voinut ottaa ton, mutta sitten mennä skuolla. En mä tonne mene. Nyt näkkiä. No! Niin varmaan. Sä tulet täältä niinkö? Ai jaa. No ai. Nyt mä kyllä näytän tolle. Mä tapaan sen kohta. Mä tapaan sen nyt. Aluksi. Juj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 
Siis ihan oikeesti. Haluatko sä turpaan? Ihan oikeesti! My last chance. Jam. Sinne meni sekin tyyppi. Niin. Saamme vähän tämän ainakin tästä. Et uskalla tulla tänne. Et uskalla. Tittudii. Okei. No, joo, sinne mennään. Ensi kerran sitten tätä enemmän. Joo. Tällä kertaa. Moikka.